Metsän poika tahdon olla sankari ylhän kuusiston. Eikä tuo Jörnisen aika tulla kipiin. Ei jumalauta jaksa enää. Vartin istunut tässä. Jörninen. Nyt kipinää. Perkele, minäkin haluan nukkua välillä. Nyt kipinää. Nyt jumalauta. Tää helvettiä. Kipinää. Joo, sori. Nukuinko minä pitkä? Liian pitkä. Mä oon vartin tossa istunut jo. Joo. Mennä. Hyvä yö. Ja 3 tuntia taas tässä perkele. Tällä viinamäärällä. Tapiolan vainiolla karhun kanssa painin lyö. Ja sitten rilliin puun. Oli nyt se. Vielä nuori.